Hei, olemme Mikin kanssa täällä Klamilassa. Kylätupa Ronkuli on tämä paikka, missä olemme. Tänne kyläläiset kokoontuvat yhteen saamaan tietoa ja tekemään käsitöitä ja muuten vaan olemaan yhdessä. Teemme täällä liikkeen kangaspuilla kutomassa. Miki, vapaaehtoinen ohjaaja. Vertaisohjaaja, joka ohjaa etäjumppaa tulevana syksynä täällä Klamilassa. Hän on mukana tätä jumppaa minun kanssani tekemässä. Ja Miki tekee seisaltaan ja minä teen tämän liikkeen istuen. Tervetuloa mukaan. Viedään kädet puhkaan, taikka sitten niin kuin Miki vie tuossa kädet yhteen. Ja tavoitellaan aina toista polvea kerrallaan. Lähdetään liikkeelle nyt. Polvi ylös, toinen. Nosta ja nosta. Ylös ja samalla kierrä vartaloa ja ojenna itsesi suoraksi jokaisen kierron jälkeen. Hyvä. Voit samalla miettiä, minkä väristä mattoa kudot ja kenelle sitä kudot. Mihin se matto tulee? Hyvä. Ja vielä muutama kerta. Hyvä. Seis. Pidetään pieni tauko. Ja samalla voit miettiä myös sitä, että mitä käsitöitä sinä teet kaikkein mieluiten. Ja mitä käsityöt sinulle merkitsevät. Nehän saavat aikaan aivohyvinvointia ja ruokkivat kaikkia aisteja ja haastavat sinua monessakin suhteessa. Jatketaan sitten vielä toisen kerran. Kädet puhkaan tai yhteen. Nosta polvi. Lähdetään nyt. Nosta, nosta. Hyvä. Ja muista aina ojentautua jokaisen kierron jälkeen. Muutama kerta vielä. Pikkusen saa tulla hikki. Hyvä. Ja seis. Ja sitten ihan rintarottingille ja selkä suoraan ja niska pitkäksi. Hengitetään muutama kerta syvään sisään nenän kautta. Ja sitten ulos. Suun ja nenän kautta ja voit vähän pyöristää selkääkin samalla ja taas rintarottingille ja puhalla ulos. Kerran vielä. Ja puhalla ulos. Kiitoksia ja oikein mukavaa päivän jatkoa sinulle. Kiitos. Ei. Ei.